Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on tullut esille tällainen perusongelma, jota olin tuossa jo käsitellytkin, eli monille se akku kännykästä loppuu yllättävän nopeasti. Ja nyt jo tein tämän johdannon, tämä on jatko-osa sille, eli nyt mennään lävitse mitkä ohjelmat erityisesti, jotta niistä kannattaa laittaa siis se GPS seuranta pois, kuluttavat akkua aivan tavattoman paljon. Se on selvitetty 10 kärjessä. Jos teillä on yksikin näistä, niin kannattaa miettiä, onko mitään syytä, todennäköisesti ei, pitää sitä GPS:ää siellä päällä, jolloin sitä seurantaa, jolloin se akku säästyy tavattoman paljon paremmin ja se voi olla hyvin kriittinen tilanne, jossa sitä akkua sitten tarvitsette. Tarvitsee vaikka hätäpuhelun soittaa eikä ole akkua, niin kyllä se on aika hankala. Tai joku teidän lapsista, perheenjäsenistä joutuu johonkin pulaan ongelmaan, vaikkapa hyökkäyksen kohteeksi tai pahoinpitelyyn tai mikä tahansa, ja akkua ei olekaan. Niin kyllä tämmöinen asia on aika tärkeä asia. Ja nyt sitten mennään lävitse 10 sellaista ohjelmaa, jotka käyttävät paljon tätä GPS:ää, niin katsokaa, kuunnelkaa tätä listaa, ja jos teidän siellä kännykässä on näitä, niin pankaa se GPS pois, jos ei se teille ole ihan välttämätön. Sehän voi laittaa sitä tilapäisesti päälle silloin, kun tarvitaan, mutta ettei koko ajan seurantaa ole päällä. Ykkönen on Fitbit, kakkonen on Uber, tämä taksi. Tilausohjelma. Sitten kolmas on Skype, eli Skype. Tätä varmaan monet käyttävät, sillä saadaan niin kuin näitä ilmaisia puheluita, tai ilmaisia, mutta siis voi puhua netin kautta. Niin tämä Skype, eihän sen seurannalla nyt pitäisi olla suurta merkitystä, ja joka tapauksessa korkeintaan silloin, kun te sitä käytätte. Sitten neljäs suuri syöppö on Facebook, niin mitä ihmettä te pidätte sitä GPS-paikanta koko ajan, kenen te haluatte nyt tietävän koko ajan, missä te olette. Ja näin ollen se on mainosta, että muut hyödyntää sitä. Jos teillä on joku erityinen syy Facebookin, että se tietää, missä te olette, niin käyttäkää sitten, mutta älkää noin pääsääntöisesti. Tämä oli jo neljäs siis, ja tässä nyt siis on Skype ja Facebook on ainakin yleisesti käytössä. Sitten Air Bed and Breakfast, tämä vitonen, se on hyvin yleinen käytössä, ja sekin on ihan turhaa pitää GPS-seurannassa. Te saatte silloin, kun te jotain kämppää etsitte, niin laitatte silloin vähäksi aikaa seurantaan, ja mitä ihmettä, eihän teidän tarvitse nyt etsiä lähistöltä, kun katsotte paikkakunnan, vaikka vaan mikä, Lahti, niin katsotte mitä siellä on ja tutustutte sitten. Se on nyt aika erikoinen käyttö, että te olisitte Lahdessa ja vasta siinä rupeatte etsimään majoitusta siitä läheltä. Ja kuitenkin joudutte samalla lailla ne kriteerit miettimään, jos te nyt autolla olette esimerkiksi Lahdessa liikkeellä, niin se, että te nyt eri kohteisiin ajatte, ei ole iso juttu. Ja tärkeintähän on, että onko siellä vapaana, minkälaisia ne on, niin ei varmaan kannata pitää sitäkään. Nyt jo 3, Skype, Facebook ja Air Bed and Breakfast, niin on sellaisia, jotka on yleisessä käytössä. Sitten vielä yleisemmin, 6, Instagram. Ei tarvitse koko ajan Instagramissa olla, että teidän paikka on selvillä. Se voi olla turvallisuuskin riski. Älkää nyt sitä laittako päälle muuta kuin sitten, kun on joku erityinen syy. Sitten 7, Finder. No sitten tässä nyt siis varmaan kaikki käyttää näitä. Ei Finderin tarvitse teitä koko ajan löytää eikä seurata. Sitten on tämä 8, Bumble. Sitten 9, Snapchat. Se on nuorison käyttämä, sekin on yleinen. Ei sitäkään tarvitse olla, että koko ajan teitä seurataan. Ja sitten huippuna 10, WhatsApp, jota nyt nykyisin lähes kaikki käyttävät. Eli ymmärrämme, että voi tilapäisesti jotain sallia sen GPS-seurannan, jos siihen joku erityinen syy,
mutta ei kannata koko ajan pitää niitä seurannassa. Ne kuluttaa akkua tavattoman paljon. Ja myöskin se, että jos teidän paikka tiedetään, niin sen tietää sitten mainostajat ja muut, ja ehkä hakkeritkin voivat sinne selvittää. Ei ole hyvä asia ollenkaan. Ei se ole hyvä asia, jos he esimerkiksi rikolliset saa selville, että te ette ole kotona, vaan hyvin kaukana. Ja sitten he voivat ruveta tiedustelemaan, että onko siellä ketään kotona ja näin poispäin. Mutta joka tapauksessa ihan pelkästään nyt akun latauksen säilymisen kannalta ja sen, että ei tule sitten yllättävää tilannetta, että se akku heti loppuu, kun on vaikka jollakin reissulla. Tässä on monet sanoneet, että esimerkiksi pyöräreissulla, jos ei ole tullut vara-akkua, niin ihan ratkaisevassa tilanteessa saattaa loppua sitten se akku, kun koko ajan seuranta on päällä. Samoiten veneilyssä on monet sanoneet, ja no, te itse tiedätte, missä kaikissa teillä on. Varmasti jokaisella on tullut tilanne, jossa se akku loppuu vähän kiusallisessa vaiheessa. Ja kun ei niin varavoimalähteitä voi olla, mutta harva niitä kuljettaa mukanaan ja harva muistaa niitä nyt sitten myöskin ladata ja edespäin. Mutta kaikkea hyvää teille. Miettikääpäs tätä ja toimikaapa ihmeessä sen mukaan, että teidän puhelin olisi käytössä myöskin tällaisina kriisihetkinä. Kyllä se on parempi, että puhelin on koko ajan käytettävissä, jos sitä tarvitaan. Kiitos oikein paljon. Tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa. Yläpeukkua voi näyttää. Ja ystävät hyvät, jakakaa ja levittäkää tätäkin videota. Kaikkea hyvää. Hei hei!